keväästä. Tänään on jo mitattu tähänastinen lämpöennätys. Kyllä vaan, lähes 13 astetta mitattiin tänään Ahvenanmaalla ja aika todennäköiseltä näyttää, että huomenna on sitten vieläkin lämpimämpää ja myös mukavasti kevät aurinkoa on tässä viikonlopuaikana tiedossa. No niin, viikonlopun säännöstä kohti. Varsin lämmintä ilmaa virtaa meille parhaillaan lännestä ja huomenna saattaakin olla tämän kevään lämpimin päivä, kun lämpötila nousee hyvin laajasti maan etelä- ja keskiössä yli 10 asteeseen. Muutenkin tässä lähipäivinä pakkasasteita mitataan maailman pohjoisosissa ja vielä lauantainakin voi etelässä 10 astetta ylittyä, mutta sitten viikonlopun aikana sää viilenee selvästi. Tämän päivän aikana on siis lämpötila jo etelässä noussut yli 10 asteeseen. Jomalassa Ahvenanmaalla mitattiin 12,9 astetta lämmintä, mikä on toistaiseksi tämän kevään korkein lukema. Myös tässä tuleva yö on varsin lämmin. Pohjoisessa liikkuu paikoitellen sateita, vain paikoin Lapissa ja idässä lämpötila käy yöllä pakkasella. Ja aamun aikana hajanaisia sateita leviää Lappiin. Muuten aamu on poutainen ja monin paikoin aurinkoinen ja jo varsin lämmin. Mutta myös tuuli on voimakasta. Jo tuossa aamulla tuuli voimistuu Perämeren ympäristössä ja iltapäiväksi tuuli voimistuu ja on hyvin puuskaista maan pohjoisosissa. Puuskissa tuuli voi olla jopa 20 metriä sekunnissa ja tuulivaroituksia on kovasta tuulesta myös merialueilla. Iltapäivällä tuulet ovat siis voimakkaimmillaan ja maan pohjoisosissa liikkuu myös sateita, joita tulee sekä lumena, räntänä että vetenä. Maan etelä- ja keskiössä on kuitenkin enimmäkseen poutaista ja aurinkoista ja lämpötila on laajalti yli 10 asteessa ja tosiaan etelässä saatetaan mitata 13-14 astettakin lämmintä. Illan aikana tuuli vähän heikkenee, mutta edelleen aika tuulinen on tuo lauantaikin päivä. Pääosin sää on poutaista, joitain räntä- tai vesikuuroja voi tulla pohjoisessa ja idässä. Muuten on poutaista ja aurinkoista. Etelässä lämpötila on vielä 10 asteen tienoilla, mutta viikonlopun aikana ilmavirtaus on sitten kääntymässä pohjoiseen ja sää viilenee. Tuossa lauantain ja sunnuntain välisenä yönä vesi- tai räntäsateita liikkuu maan eteläosien yllä, mutta muuten sunnuntaipäivä on poutainen ja aurinkoinen.